Moikka moi ja tervehdys taas Lippyyden ampumaradalta. Tällä kertaa vuorossa olisi oikeastaan jatkoa edelliselle parratuulitestille. Olosuhteet on lähestulkoon samanlaista, pakkasta 10 astetta. Ja kokeilemme tällä kertaa hieman ehkä laadukkaampaa patruunaa. Saadaanko selville samanlaisia eroja kuin voisi sanoa, että pulkkipatruunalla, mitä viime kerralla ammutaan. Tehdään ihan samankaltainen testi samalla säädöillä ja katsotaan minkälaisia eroja saadaan aikaiseksi. Pikkasen tuota tuulta on, sillä saattaa olla jonkin verran vaikutusta tämän päivän tuloksiin, mutta pianpa se nähdään. Lähdetään ampumaan. Jees. Eli tämän päivän setti on hyvin pitkälti samanlainen kuin edellisellä kerralla. Oikeastaan ainoa merkittävä poikkeus on olosuhteissa. Pakkasta on 1 aste enemmän, nyt on 10 astetta siis pakkasta. Ruvetaan tällä kerralla ampumaan SK long range matchia. Tehdään ammunta samalla kuviolla kuin viime kerralla. Ammutaan ensin 15 laukausta. Ihan vaan kokeillaan, että minkälainen on peruslähtökasa. Lähdetään se samalla säädöllä kuin edellisellä kerralla. Tunnari säädettynä ihan pohjaan asti. Ja lähdetään siitä sitten nostamaan sarjojen välissä aina 20 ylöspäin. Katsotaan, että minkälaista vaikutusta sillä on. Tänään siis saattaa tuulla ehkä pikkasen enemmän, sillä se voi olla jonkinlainen vaikutus tuloksiin. Mutta pianpa se nähdään. Eikä siinä aletaan ampumaan. Siis ensimmäinen 15 laukausta tuuleri pohjassa. Aloitetaan taas vasemmasta alakulmasta. Lähtee aika vihaisesti. Otetaanpa se pois tuosta. Otetaan uusi. Tästä ehkä jo hieman oppineena se ensimmäinen laukaus saattaa hieman vääristää esimerkiksi niitä nopeustuloksia, mitä saadaan. Niin, yritetäänpä korjata se virhe saman tien pois. Aika runsaasti oikealle. Säädetään hieman. Näytäpä 4 nopsulla. Menee ne osumat vasempaan. Mutta no, ei se mitään. Lähdetään näiden 15 laukauksen jälkeen. Joo. Ensimmäistä 15 laukausta ammuttu.
Ei tuo vielä kovin hääviltä tuo kasa tuolla näytä, mutta aletaanpa säätämään ja katsotaan onko sillä vaikutusta. Ja ottaa pari napsua oikealle. Elikkäs, kuten eilen, lähdetäänpä tuosta 30 pyörittelemään auki. Ja mennään sinne samaan, sinne 10. Ensimmäiset 10 laukasta. Sempaa yläkulmaa. Joo. Voi sanoa, että ero oli huomattava. Okei. Säädetään lisää. Pyörätetään siitä se 20 pois, eli arvoksi tulee 40. Otetaan vielä ladata lisää 10. Jatketaan sitten. Ja näin. Tuo 10 plus 10 laitettu. Tuneria säädetty. Kokeillaanpa seuraava sarja. Keskelle ylös. Ja klik. Joo. Kyllä sinne ero on. Säädetäänpä taas. Siinä oli nyt 40. Laitetaan sinne 20. Topsotti tykkäsi 20. Seuraavat 10. Oikea yläkulma. Ja käydäänpä sitten katsomassa väliaikatulokset. Ja klik. Joo. Ihan mielenkiintoista. Lähdetäänpä katsomaan, mitä se taululla näyttää. No niin, katsotaanpa tulokset. Ihan mielenkiintoista. Lähdetäänpä siitä ensimmäisestä 15 laukauksesta. Tuonne meni se ensimmäinen laukaus, kylmä laukaus, siitä 4 napsua vasempaa. Sanotaan, että aika paljon siirretty.
Selvästikin kylmä laukaus oli muista laukauksista eriävä lähtönopeuksilta ja näköjään suunnaltaankin. Mutta siinä on niinku sitten se 14 reikää. Siinä on lähtökohta. Sitten säädettiin ensimmäisen kerran. Ero on aika huima. Siinä on 7 laukauksen kasa, joka on tämmönen paikkalapun kokoinen. Eikö se ole tämmönen tyyli Paikkalappu Pro suoritukseen kelpaava melkein. Siinä on vaan nuo 3 vähän karannut. En tiedä onko ampujasta johtuvia, paketista johtuvia vai säästä johtuvia. Anyways, tuo näyttää oikein hyvältä. Palataan tuohon uudestaan. Seuraava säädettiin taas 20. No, kasa on periaatteessa yhtä iso, mutta hieman suuremmalle alueelle levinneenä. Jees. Siitä 20 lisää. No, 2 ei niin hirvittävästi kyllä ole eroa. Saattaa tuulesta johtua tuommoiset heitot. Mutta no, se selviää. Jatketaanpa säätämistä ja katsotaan mitä tulee. Jatketaan. Barrel-tuneri on taas säädetty 20 lisää. Otetaanpa seuraavat 10 laukausta. Ja nyt vasen reuna, toiseksi ylin pallukka. Joo. Ero on. Seuraavat 10. Käännetäänpä siitä nollilta. Siinä on se 30. Keskelle toiseksi ylin dotti. Joo. Näköjään 2 taisi karata. Eipä siinä. Käydään sitten kohta katsomassa. Mutta ladataanpa taas 10. Palataan tuohon ensimmäisen säätöön, jossa meillä oli tämmönen nättikasa. Kokeillaan saadaanko me toistettua se, päästäisikö me suoraan ampumaan vaikka 10 kasan Paikkalappu Pro hyväksytysti läpi. Eipä siinä, ladataan ja säädetään. Näin. Otettiin saada takaisin tuulerista siihen ensimmäiseen säätöön. Meillä tuli paras kasa. Otetaanpa taas 10 laukausta. Ammutaan nyt oikealle puolelle toiseksi ylimpään pallukkaan. Katsotaan, onko tulos toistettavissa.
Mielenkiintoista. Tuossa ei ollutkaan toistettavissa. Kokeillaanpa se sama herkuttelu. Otetaanpa 10 suuntaansa. Sehän tuohon 20. Kylläpä vasemmalle täysin alimpaa palloa. Nyt alkaa olla niin paljon hajontaa ympärissä, että olisiko pakkanen alkaa tekemään jo tehtävänsä patruunalla. Eipä siinä laitetaan vielä 10 ja kokeillaan se yksi säätö toiseen suuntaan. Lähteekö silläkin ihan samalla tavalla laukaukset minne sattuu. Kokeillaan. Säädetään vielä ja ladataan 10. Näin. Patruunarasiassa sattuu olemaan 15 patruunaa, niin ammutaanpa 15 pois. Eli minä nyt säädin edellisestä tai aiemman ammunnan perusteella parhaaksi todetusta 10 astetta toiseen suuntaan, eli äskeisestä 20 päinvastaiseen suuntaan. Ammutaan nyt tuonne keskelle toiseksi alimpaan lappuun. Tällä kertaa 15 laukausta. Näin. 15 laukausta. Tässä vaiheessa on ammuttu kaiken kaikkiaan 100 laukausta, 99 mitattua laukausta. Hajontaa 18 metriä sekunnissa. Standard deviation 3,3, keskinopeus 326. Eli topsotti. Rasian hinta on 2/3 tästä, niin on yllättävän lähellä samoja tuloksia. Mutta anyway, käydäänpä katsomassa nyt lopputulos, miltä näyttää taululla, mikä on meidän testimme lopputulos. Lähdetään katsomaan. No niin, kuten nähdään, olosuhteet vaihtelee aika paljon. Tuossa matkalla huomasin, että tällähän taitaa tuullakin sieltä sun täältä. Ja niillähän on vaikutuksia meidän lopputuloksiimme. Mutta mitä me siis testasimme? Tuossa oli ne ensimmäiset 3. Sitten seuraava säätö. Joo. Siitä tuossa tuo kaikkein vasemmanpuolimmaisin totesi, että se karkasi ihan jonnekin, sillä näköjään on siellä kaverikin. Muutenhan nyt ei ihan hirveä tuo kasa ole. Siitä vähän palattiin nyt tuohon niin sanotusti ensimmäiseen parhaaseen. Eipä saada toistettua. En tiedä miksi, alkaako patruunat jäähtymään. Mikä on aika kaukana tuosta
aiemmasta tuloksesta. No, joka tapauksessa seuraava säätö 10 sivuun niin sanotusta parhaasta. Näitähän on nyt ihan missä sattuu näitä osumia. Tää on niin ylivoimaisesti huonoa toistaiseksi kasoista. En osaa sanoa mikä siinä on. Siitä 20 sivua eli 10 tuosta parhaasta taas toiseen suuntaan. Siinä on 15 laukausta. En sanoisi, että yhtä huono kasa tälle matkalle. Tuntuu olevan näissä vähän tällä hetkellä hieman pyörivässä tuulessa, niin 2-2 ihan nätti. Eli kyllä. Näin 2 testin tulos perusteella 2 eri patruunaa testataan. Kyllä näillä erilaisia tuloksia saa tuunerilla. Kyllä tässä selvästikin joku taika siinä vehkeessä on. Mutta tämähän tarkoittaa sitä, että täytyypä jatkaa testaamista. Mä saattaa helpottaa se aseeseen sopivan patruunan löytämistä aika huomattavastikin. No semmoista. Kiitoksia. Seuraavaan kertaan.